Joo. Ai saap. Mä katsoin, sinä pyörittit tuplavoudun. Terve! Hei! Paussi! Ei! Joo, kun mä tein! Mä oon Jounikka tullut! Mulla on paras tiedä. Okei. Oho. Ei me. XD lol. Luuppui. Ja siis onnistui. Mitä pois? Hei! Miksi niin? No. Eiks Maikko ajellusit po? Nyt toinen. Yritys. Ei se sammusta voi. No niin, ihan sama, en mä jaksa nää kuvat. Pommiluuppu tuu. Atlandi. Mikä Atlandi? Scrappy-pack. No niin, vielä mennä puuttumaan. Mä kuva. Lämmitä kuppaa! Lämmitä kuvaa! Mitä vittu? Silti on siinä. Onko asiallinen video? Mun truelos nää homoit. Ai sä et tehdä truleileva homoilet. Nyt mennään pienelle mainoskatkolle. Mainoskatko alkaa. Siinä on hienoa kotimaista ruohoa. Ja siellä on ramppa. Ja siellä on tuollainen mukava järvi vai kakka, mikä tuolla näkyy tuulimyllyä, jos te näette. Otapa zoomaa. Ja tässä on Pyllykrabin virallinen keksijä. Ei niillä kyllä olekaan. Ja siinä Pyllykrabin virallinen keksijä. Tästä videosta ei tulla käymään. Tääkö asiallinen? Ai do game. Ja sinä aina. Kun on dirtti. Kato, kun laassa.